Tätä sun. Tää on vähän tyhjän päällä, että ei meitä kuvataan. Katsojat ei ikinä tiedä mitä tässä syntyy. Lastua lentää ja Niin näkyy tuloa. selkä tulee keppeeksi. Kaikkia muuta sen tapaisia. Kyllä. Kyllä. Oi vaan. Hyvähän. Joo. Vielä jää kanttiakin. On. Sillä on vähän kanttiakin. No, nyt alkaisi olla melkein siinä mallissa, että telakin mahtuisi sitten liikkumaan. Tuosta voisi vähän kaventaa. Voidaan. Kyllä, hyvä.